tää ostaa? Mä ostan hänelle scope. Voi Hei, mulla on Aako. Kiitos. Alright, tässä on tästä vuolta. Herran jumala, ota sitä. Let's kick some ass. Look at that. Onks sulla joku ase? AK-47 Assault Brave. Onko Älä toi- ammu! Miks- Enemmän. Yksi on Squeakissa. Mikä on Okei. haaskaa? Toi Vittu on- mä oon kyllä... Yksi tulee selkään. Mistä? No, B-meinistä. Näin. Terästä Vihreämpää kahtoa. No keltä ne vei pommin? Ei ollu. Meillä aavis. Ei jumalauta. Minä melle vuosi. How about? Tää vittua. Yes. Lähde bombu. Siis. Ei se. Mari kato meiniip. Meiniip. Toive. Eikä niin. Ovelle meni se tyyppi ihan satasena, kun se on semmonen kusipää tämä tyyppi. Mä oon pompin täällä. Katohan tätä naatti. Bobby Bryan. Mehän se asuu siihen. Ei eessi mulle. Missä se jätkää? Meistä. Forkliftille. He's from the house on the main. Ace! Full headshots! Sneaky, sneaky. Ameno. Sorry man.